tietenkään. No Hiina, kato nyt vittu menee viskit ja kaikki ja vittu kato. Saasteita. Saasteita menee mereen. Just ollaan pelastettu, nyt ne menee makaa takaisin tuolla. No ei varmaan niin voi meitä vaan keventaa, saatana No se on vittu, mä oon löytänyt merestä keppi sekaksi ja kaikki perseen. Kiitoksia, Momini moi. Nyt ollaan lähellä. Saat mä liftaa tuon, mä oon hukannut mun pannun. Kyllä se saatana pannu löydetään tuolta. Mä rupeen vittu saatana pitää. Varmaan löytää. Käyntiin pitää löydä, päästään huomenna tai ylihuomenna johonkin. Saatana. Vittu kun saatana häirittää meidän silloin. Saatana sotkee meidän koko himapin. Ihan märkäkin tuli vittu tommosen saatana. Päässi idiootin takia. Mut sä kaattaa. No nyt se tänne on kova. Kato nyt vittu mikä teltta. Tää kulkee joku hotelli jotain. Jaha varmaan löytyy YouTubesta sitten huomenna. Helppo. Täällä on melkein kalavehkeet mukana. Siimaa tonne vaan vittu ja visua tuolta tänne ja ei muuta kuin tulta päivää saatana. Näin on, onks jointtipaperi kellään? Ei oo. Mitä mulla on hakemaan lähinnä? Ei oo, ei oo. Ja vittu mun saatana kaikki Nokiat ja kaikki vittu japanilaiset Tokiot ja kaikki meni sekaisin. Voi vittu. Mitä sä perämoottori valitat yhtään? On pannu kukaan. Eli ne on aika kauan ennen Ois ne jointsipaperit täällä? ei oo näkynyt. Mut siellä oli semmonen joku vihreä saatana. Jointtipaperia tai? Eikö oo tupakkaa? Oli. Siellä on vihreä. Meidät on riistetty merestä pois. Niin on. Kuivalle maalle. No mutta katokko. Vittu lähetään takaisin. Aina on. Ei, nyt on vesille lasku. Tuuma se laituri irti päät ottanut. Tästä näin. Ei! Ettei! Kyllä lähtee, vettä vähän. Vittu, ne ei voi laituri varastaa meitä. Vaan se kalja toistepäin. Miten niin? Ei oo, nyt on. Miten niin toisin? Paksia peräpäässä. Älä nyt toisi. Kato, heti lähti perämoottori. Jep. Mistä päin se oli? Perämoottori. Seinäjokilainen perämoottori. Seinäjoessa. Seinäjokilainen perämoottori, eikä oo. Missä se Seinäjoki on? Näin. No vittu, täällä vai? Tämä. Täällä. Pyörit tässä ympyrää etsinyt, ei oo näkynyt. Nyt mä kerrottiin. No jumalauta, kun kaksi sieltä on toinen ja kolme toinen. Voi vittu tää reissua. No vähän kyllä. Terehtyä, mä oon lähtenyt merille. Niin on. Lähdetäänkö mereen? Onko ne vittu sun pelit ja vehkeet mukana vittu? Kyllä sulla paita oli päällä kun lähet. Se on periaatteessa kaikki. Niin on tuolla märkänä peräluukussa ja sit perämoottorissa. Joo. Tai jossain. Mä en tiedä mitä. Tää jätkä.